Uulala. Miten ilusa nainen. Hyvää päivää. Mikä sinun nimi? Sinä niin kaunis nainen. Minä haluan tutustua sinuun. Minä olen Eestin poika. Minä juuri tulin ulos laivalta. Minun nimi on Raimo. Joo, kyllä mä kuulen, että sä oot eestiläinen. Sinä olet hyvin kaunis Suomen lehmä. Sinä olet ensimmäinen nainen, minä näen, kun minä astun Suomeen laivasta ulos, ja sinä olet todella kaunis. Miten muodokkaat. Minä tykkään suurista rinnoista. Mulla on tulehdus mun tisseistä lutareissa, että niihin ei kyllä kukaan koske. Onko sinulla miesystävä? Mun miesystävä roikkuu tässä huulessa, anteeksi vaan. Mutta sinä olet todella kaunis ja minä voin hieroa, minä olen hyvä massages. Minulla on massagepaperit. Minä olen Eestin poika ja minä en ole kurati mikä Suomen poika. Puhuu, mutta ei tee. Minä olen Eestin poika. Ymmärrätkö sinä, minä teen sinulle hyvä massage. Minä olen Magic Bear. Kun valot sammuu, niin minulla on magic hands. Minä osaan rakentaa taloja, minä osaan laittaa ruokaa, minulla on kokin paperit, massagepaperit. Minä olen Raimo, hyvä mies sinulle. Älä nyt jaksa oikeasti. Joo, ja minulla ei ole yhtään naista. Sinä olet ainoa nainen minulle. Minä lupaan sinulle. Minulla on vaan karhu emo Eestissä, mutta hän nukkuu vielä talviunia siellä. Ja minulla on kaksi tyttöystävää täällä Suomessa, mutta he myös nukkuvat talviunea. Että minä tykkään tämmönen suomalainen kunnon lehmä. Oikeesti, nyt ei vaan jaksa. Te kaikki puhutte, te kaikki virolaiset olette ihan samanlaisia. Kuratii, tyrää, putsii koko ajan. Minulla on huono olo. Mutta minä olen hyvä mies, minä teen sinulle kaikki, minä rakennan sinulle talon, minä olen rakennusinsinööri. Minä olin aikoinaan lentokapteeni. Mutta tiedätkö sinä, mistä täältä saisi viinaa? Minulla meni kaikki rahat meni laivassa ja minä heräsin putkasta aamulla. Hei, onko sun suitsi heittää? Vittu, kaikki on kysynyt tuota samaa tänään. Onko mun sitä ja tätä? Sinähän sanot, että sinä olet hyvä mies, sinä rakennat talon, sinä kaikki teet minulle ja nyt sä kysyt niinku tupakkaa. Minä vaan yhden suitsin, mutta minä muuten tosi hyvä mies. Minä Eestin poika, minä en ole kurati mikä Suomen poika. Minä teen mitä minä lupaan. Minä lupaan. Mutta minulla ei silti ole. Olisiko sulla yksi suitsi antaa? Haista vittu!